ollaan täällä Saarisella laskettelukeskuksen parkkipaikalla. Pakkasta on miinus 28 astetta ja kohta lähtee käytiin maantie lämmityslaitekoe. Lähdetään kohta ajamaan puolen minuutin välein noilla autoilla kohti etelää nelostietä ja kokeillaan miten lämmityslaitteet toimii. Väestökokeilla pyritään selvittämään autojen käytöstä erilaisissa liukkaissa tilanteissa, kun ohjausta käännetään kuvitellun esteen väistämiseksi. Siellä tulee ohjaustuntuma, auton käytös, yli-aliohjautuminen, sitten ajovakoitusjärjestelmän toiminta, onko se yliherkkää, sopivaa, ohittaako se kuljettajaa, noudattaako se kuljettajan toiveita,